Aimon kanssa valittiin tämä vesikiertoinen lattialämmitysjärjestelmä tänne ja nyt on mukava, että on tekniikka kehittynyt tässä 10 vuoteen ja pystyttiin sitten laajentamaan tätä tällä ilmavesilämpöpumpulla ja näiltä osin näyttäisi ensimmäinen kuukausi vähän reilu on takana, niin näyttäisi ihan onnistunut tuota päätös olleen tämä. No nyt kyllä on huomattu, että edelliseen vuoteen verrattuna laskennallisesti yli 45% oli sähkön kulutus tammikuussa pienentynyt. Vaikka kaikki häiriöt otetaan pois, niin kuitenkin 40% luokkaan päästään halvemmalla ne tammikuun osalta. Että nyt seuraava kuukausi näyttää sitten hyvän suunnan, mutta ollaan erittäin tyytyväisiä tässä kyllä vaiheessa. Kyllä on tosi hyvää henkilökuntaa, ammattitaitoista ja osaavaa ja hyvästi, mukavasti lähestyttävää ja asioihin kyllä paneudutaan hyvin ja osataan vastata meidän kiperiin kysymyksiin. Minä tuppaan tämän sitten päälle.